spre lălălă. Spurdos padre. Pudober. Spearmint pudding. Yay! Granadeja. Tää superspesialist on niinkun... ylivoimaisesti paras klassi. Explosives? Tää kun toi demolitions? Ei. Kui? Naurettavaa pelleillä. Kui? No joku demoman. Black Scottish Cyclops. Mitä? Missä sä oot? Aijaa. Meni jo. Miks sä ei oo Doom Co-oppia? Sieltä tulee spurdoja sun päälle ihan justiinsa. Aijaa. Minua ei spurdo pelota. Alka vielä. Mä olis pitettävä, kun mä pääsen iholle, niin rupeaa kalottaa. Poro perse, kuka mua ampu? Tun haski, missä se on? Tapan sen. Saasta huoran. Missä se on? Kuoliks se jo? AAAAAH! Ei se myy! Mä uskallan mennä tonne, kun siellä on paljon möllejä. Vauvan morsoja. Hämähäkki morso, varo. Ei, miksi? Nope. Crawler on paras ja gore fast. Mitä on gore fast? Vittu gore nopee. No, hei tuttua tommonen saatana huoruli. Älä mun noin kaukaa. Tän. Okei. Okay. Ha! Siitä sait. Tuut mua vittu neuvoo. Sitä kyllä ampuu muutki. Eihä. Ampu. Eihä, tossa on Miika sulle tommonen näkymätön huora. Kyllä. Se tulee aina eri suhteessa. Ja sit tulee kuole. Ei! Ei! Jäi! Juostaan sakset kädessä. No, mun painolakset. Lyhty on paras ja valo. Menet väärään suuntaan. Tää on nyt väärä peli. Me ei nyt pelata mitään amnesiaa. Sä menet nyt taaskin väärään suuntaan. No voi kulli, missä se on? Eteenpäin. Täällä on ei sinne päin. Suojat, jos sä haluat. Tä. Jos sulla on kulunut niitä. Ketä? Ai. Ketä kulunut? Näihin. Sen noita... Kevlar-liive. Keuli Kevlar-liivit. Mm-hmm. Keulin liivejä. Keulari. Mm-hmm. Mut kun minähän on niin rikas, että minä voin aina ostaa uuden. Ostaaks nyt sen kaksi pilppusähän olko? No en. Miksi? Koska siinä voi ampua vaan silleen ärsyttävästi. Mä mieluummin lataan niin kun heti, kun kerran 28. Ei kun vittu. Ammun kaksi kertaa ja sitten lataan, se on niin vammasta. Se on tehokkaampi kuin tuo normihaulikko. No, ostetaan sitten saatana, kun ei ikään kelpaa. No vaan kysyn. Höpömpöpömpöppö. Jos sä niin sanoo. Huntin shotgun. Jos sä painat sit F-lasta, se ampuu ne molemmat piiput yhtä aikaa ja se tekee ihan vitusti lämää. Ihan vitusti lämää niinku omg siis niinku ihkudaa. Niin. Älä hyppää sitä. Joku noin kaikki tuolla alhaalla on yksin! Äiti, mitä mä teen? Mä oon yksin täällä! Mennä portaita alas. Älä huuda, kello on paljon.
huudat tommosia yhteis niinku korkeita hiljaisia. Koko ajan. Älä vinee. Jos mä haluaisin kuulla vinee, mä asuisin mun äitin luona. Mitä tapahtuu? Kuka heittää mua vittu granaatilla? Se on granaatti. Tappaa niin. Hui! Kato. Älä katokkaa. Mene lähemmäksi. Sinne nesteytyy. Kostuu. Tämä tuu vittu raiskaa. Chichiminini. Tää? Chichiminini. Mitä? Sä sanoit äsken chichiminini. Sano jo vai? Sano. Hui! Hui! Miksi? Miksi minä? Musta tuntuu, että... Äiti! Ui, näit sä? Mm-hmm. Etkä nähnyt? Mä sanoin, että se on hyvä haulukko. Miks sä mennään näin ykkösenä? My life is ruined! Joka hiilaa mua, itsekään paskeesta. Mä aina hiilaan sun. Mm. Kuka mua hiilas? Joku. Kuka kehtas? Tää on aika hyvä ase. Miksi mä oon tätä käyttänyt ennen? Paranna noita muita, sä saat siitä muuten rahaa. En tiedä, jos mä en halua. Näköjään ei hiilannut mua. Hiilas hän. Eihän. Sulla äsken 87 nyt. Mä menen tuolla hiilaa. Ei! Mistä tää nyt lakas? Voi kulli. Huu! Kato nyt. Sait vähän rahaa. Paljon. Enemmän kuin klotin tappamisesta. No sehän onkin... Ui saatana hyödyllistä. Hirveä. Mm-hmm. Miksi mulla on sisällä? Ei kaikki aina killsteelaa mua. Vittu mikä homojono. Suklaajono oli siinä, näit sä? Mm-hmm. Tää kartta oli ihan helppo. Ui! Ystävämme Scrake. Ammu ensin siitä. Ja nyt ammu molemmilla putkilla yhtä aikaa äppästä, niin ihan lähellä. Ei! Mitä mä tein? Mä kuolen. Muista. Noin. Drake on paras ja Fleshbound. Uuhamähäkki. Se ei missään ole mitään. Mä haluan nyt toimintaa. Tästä on muualta. Ui, sieltä tulee ystäviämme. Taas kreikki. Miksi sieltä haskin asetta saa? Se on kiinni siinä kädessä ja se ei pelaa, jos ei ole sitä kättä. Höpön löpön. Tuo! Hirveä killstiili! Mm-hmm. Kuka sen teki? Mä nirhaan ne. Ja yks enää jäljellä. Miksi me voida pelata hardilla?
Lovely. Lovely big guns.